Tosi monet yritykset on tehnyt webinaareja vuosien varrella, ehkä kokeillut sitä kerran tai kaksi ja ei ole kuitenkaan onnistunut oikein saamaan asiakkaita tai mitään tuottoa sille webinaarille. Ja tässä webinaarissa me kerrotaan, miten se oikein onnistuu, miten sä saat oikeasti niitä asiakkaita ja miten on mahdollista myös ehkä saada tuloa webinaarin avulla. Nykyään teknologia mahdollistaa sen, että näitä yrityslähetyksiä, koulutuksia ja muita voi tehdä mistä vaan oikeastaan päin maailmaa ja minne päin maailmaa tahansa. Eli striimaus, webinaarit mahdollistaa oikeasti yritykselle asioita, mitä monet ei ole koskaan edes aikaisemmin ajatelleet, että niillä voisi saada aikaiseksi. Yritykset voi pääasiassa ja useimmiten hyödyntää webinaareja ja tämmöisiä live-videolähetyksiä asiakashankinnassa, kiinnostuneiden asiakkaiden liidien aikaansaamisena. Ja se on se ensimmäinen asia, mitä ylipäätänsä sitten tehdään. Ja sitten toinen mahdollisuus, mikä on sitten ehkä vähän erilaisille yrityksille, on se, että niillä webinaareilla ja verkkoluennoilla pystytään ansaitsemaan tuloja. Eli pistetään maksun taakse nämä tällaiset lähetykset. Ja siinä mielessä niin me tullaan esittelemään tässä meidän luennossa näitä erilaisia tapoja, miten oikeasti yritys pystyy hyötymään verkkoluennoista ja striimauksesta. Webinaarit on todellakin iso liiketoiminnan mahdollisuus ja tässä tilaisuudessa, tässä verkkoluennossa me kerrotaan siitä, että minkälaisia sudenkuoppia voi olla ja miten niitä voisi välttää ja miten sinne saadaan paikalle asiakkaita ja miten niitä asiakkaita saadaan myöskin jättämään yhteystietoja ja ilmaisemaan kiinnostuksensa. Digitaalisuus tarjoaa todella paljon uusia mahdollisuuksia yrityksille hyötyä webinaareista ja striimauksesta. Tervetuloa mukaan 8.9. kello 14 meidän verkkoluentoon aiheesta.